Ukrainan sodan aikana Suomeen on asettunut myös aiempaa enemmän venäläisiä. Tämän vuoden tilastoissa yli 2600 venäläistä muodostaa toiseksi suurimman maahanmuuttajaryhmän. Jos ukrainalaiset ja venäläiset jätetään laskuista pois, muiden kansallisuuksien maahanmuutto Suomeen näyttäisi tänä vuonna jäävän vähemmäksi kuin viime vuonna. Toisaalta se on vilkkaampaa kuin yhtenäkään aiempana vuotena. Maahanmuutto siis on historiallisen suurta, vaikka Ukrainan sodan vaikutusta ei huomioisi. Durante la guerra de Ucrania también hay más rusos en Finlandia que antes. En las estadísticas de este año, más de 2.600 rusos son el segundo grupo de inmigrantes más grande. Si se excluyen los ucranianos y los rusos, la inmigración de otras nacionalidades a Finlandia parece ser menor este año que el año pasado. Es más animado que en cualquier año anterior. La inmigración sería históricamente alta, incluso sin considerar el impacto de la guerra en Ucrania.